Hei, mä olen Maria. Työskentelen Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueella ja pidän siellä sairaanhoitajan vastaanottoa ihmiskaupan uhreille. Mun vastaanotolle voi tulla, jos on Suomessa niin sanotusti virallisesti tunnistettu ihmiskaupan uhriksi tai on mahdollisesti vaarassa joutua ihmiskaupan uhriksi tai jossain kohtaa on joutunut tilanteeseen, joka nähtäisiin ihmiskauppana ja ei ole vielä saanut siihen sitten apuja. Mä olen koulutukseltani sairaanhoitaja kätilö ja tehdään laajasti sitten yhteistyötä muun muassa sosiaalipuolen kanssa. Minun vastaanotolle asiakkaat useasti ohjautuvat esimerkiksi sosiaalityöstä, mutta myös ajoittain rikosuhripäivystyksen ohjaamana. Aluksi minun vastaanotolla tehdään hoidon tarpeen arviointi ja lähdetään sen asiakkaan kanssa yhdessä aina miettimään, että miten terveydenhuollon keinoin voitaisiin hänen tilannetta auttaa ja vointiaan parantaa. Lisäksi osalle asiakkaille pystytään järjestämään vielä niin sanotusti tiiviimpää tukea ja heille pystytään järjestämään terveysperusteinen tukihenkilö. Useasti asiakkaat, jotka ovat esimerkiksi nuorena tai alaikäisenä joutuneet ihmiskaupan uhriksi, hyötyvät tästä terveysperusteisesta tukihenkilöstä. Minun vastaanotolle ohjattiin 40-vuotias mies, korkeasti koulutettu. Hän oli aikoinaan tullut Suomeen ystävän pyytävänä ja työskennellyt sitten ystävän yrityksessä. Minun vastaanotolle hän tuli vielä aika pienin esitiedoin. Oli tiedossa, että hän on jossain vaiheessa Suomessa joutunut työperäisen hyväksikäytön uhriksi, mutta on päässyt siitä irtaantumaan. Kun tapasin asiakkaan ensimmäisen kerran, oli hyvin selvää, että hän ei voinut hyvin. Meni oikeastaan kuukausia ennen kuin asiakas pystyi edes puhumaan minulle vastaanotolla. Hän aina tuli varatulle ajoille, mutta usein siinä kävi niin, että kerroin hänelle oikeastaan suomalaisesta terveydenhuollon järjestelmästä ja terveydenhuollon palveluista. Sitten kuukausien aikana hän alkoi pikkasen pystymään kertomaan aluksi voinnistaan ja lopulta siitä, että mitä Suomessa oli tapahtunut. Paljastui, että siellä oli myös tämän työperäisen hyväksikäytön kanssa ollut seksuaalisiin tekoihin pakottamista. Asiakkaan luvalla sitten oltiin yhteydessä vielä enemmän sosiaalipuolen henkilöstöön ja lähdettiin yhdessä sitten miettimään hänelle tarvittavia tukitoimia. Asiakas sai muun muassa hyvää lakimiesyhteistyötä ja asiakas päätyi myös viemään tai kertomaan tilanteesta poliisille. Hoidon aikana kävi ilmi, että asiakkaalla on myös vaikeita somaattisia ongelmia sekä mielenterveyden häiriöitä, mihin hän ei ollut saanut Suomessa oloaikana apua. Ja näitä tilanteita päästiin sitten lähtemään hoitamaan minun vastaanoton kautta. Asiakkaalla oli ymmärrettävästi myös paljon huolta ja stressiä liittyen hänen oleskelulupa-asiaansa ja näitä ongelmia oikeastaan pystyttiin sitten lähtemään yhdessä ratkomaan sosiaalityön ja lääkäriyhteistyön avulla. Hoito minun vastaanotolla päättyi siihen, että turvallisuussyistä päädyttiin siihen, että asiakas muutti toiselle hyvinvointialueelle. Tämä asiakas edelleen välillä laittaa minulle viestiä ja kertoo muun muassa siitä, että on päässyt opiskelemaan, opiskelee tällä hetkellä ammattiin, on edelleen erikoissairaanhoidossa näiden mielenterveyden häiriöiden vuoksi, mutta on tuonut ilmi sitä, että on jotenkin äärimmäisen onnellinen siitä, että hän on saanut kontrollin vihdoin hänen omaan elämäänsä ja oli jotenkin sitä mieltä, että tällaista ei voi koskaan tapahtua.